Vuonna 2008 globaalin finanssikriisin huipulla Bondora perustettiin opiskelija-asuntohuoneeseen, jolla oli yksi selkeä tarkoitus auttaa pankkien kaatuneita ihmisiä. Tavoitteemme on auttaa useampia ihmisiä saamaan hallintaansa takaisin ja käyttämään rahoituspalveluita, joita he eivät saisi perinteisiltä rahoituslaitoksilta. Perustajamme ja toimitusjohtajamme Pärtel Tomberg on ajanut tätä visiota vuodesta 2008 lähtien. Hän haluaa miljoonien ihmisten nauttivan taloudellisesta vapaudesta ja me muutamme maailmaa toteuttaaksemme sen.